Egyptissä perjantaina moskeijaan tehdyn iskun tiedossa oleva kuolonuhrien määrä on noussut 305, kertoi egyptiläinen syyttäjä lauantaina uutistoimistojen mukaan. Uhrien joukossa oli 27 lasta. Syyttäjän mukaan lisäksi 128 ihmistä haavoittui iskussa. Syyttäjän mukaan hyökkääjiä oli noin 25-30 ja heillä oli jihadistijärjestö ISISin lippuja, kertoo uutistoimisto Reuters. Hyökkääjät piirittivät moskeijan ja ampuivat moskeijassa olijoita. Egyptin ilmavoimat moukaroi vuoristoa Pohjois-Siinailla, missä perjantaina tehtiin poikkeuksellisen tuhoisa terrori-isku moskeijaan, kertoo saudiarabialainen uutiskanava Al Arabiya. Al-Arabiya.net News Middleast 20171125 Egypt military carries out airstrikes near Al-Arish.html. Egyptin ilmavoimat tuhosi ilmaiskuillaan ajoneuvoja, joita oli käytetty iskussa, sekä ase- ja ammusvarastoja, kertoi Egyptin asevoimien tiedottaja Tamer El-Refai. https://www.hs.fi/tamer-el-refai uutistoimisto Reutersin mukaan. Asevoimien mukaan iskuissa surmattiin ajoneuvoissa ja niiden lähellä olleita. Mainosteksti jatkuu, alla mainos päättyy, kuinka isku tehtiin. Hyökkääjät räjäyttivät pommin ja avasivat tulen moskeijassa, joka oli täynnä ihmisiä. Moskeijaan kokoontuneet ihmiset olivat lopettelemassa viikoittaista perjantairukoustaan, kun pommi räjähti, kertoivat silminnäkijät uutistoimisto Reutersille. Joukko aseistettuja miehiä oli asemissa autoissa moskeijan ympärillä. He alkoivat ampua ihmisiä, jotka pakenivat moskeijasta räjähdyksen jälkeen, Reuters kertoo. Silminnäkijöiden mukaan iskijöillä oli sotilasunivormut, kertoivat silminnäkijät eri tiedotusvälineille. Syyttäjän mukaan hyökkääjillä oli pitkät parrat ja hiukset, kuten jihadisteilla usein, kertoi AFP. Iskijät asettuivat sen mukaan moskeijan ympärille 5 maastoautolla. Heillä oli automaattiaseet eli aseet, joilla voi ampua sarjatulta. He ampuivat ihmisiä kohti, kun he lähtivät moskeijasta, kertoi paikallinen asukas uutistoimisto Reutersille. He ampuivat myös ambulansseja, yksi iskusta selviytyneistä kertoi AFPlle, että iskijät olivat naamioijuneet ja että he olivat aiemmin uhkailleet ihmisiä samalla alueella. Perjantain isku vaati yli 300 uhria. Kuva AFP, kuka iskun teki, mikään ryhmittymä ei ollut lauantai-iltaan mennessä ilmoittautunut iskun tekijäksi, mutta viimeisimpien tietojen mukaan hyökkääjät kantoivat jihadistijärjestö ISISin lippuja. Egyptiläiset sotilaat ja poliisit ovat muutaman viime vuoden ajan taistelleet ISIS-jihadistijärjestöä tukevaa paikallista ryhmittymää vastaan. Egyptin jihadistit toimivat etenkin Pohjois-Siinailla, jossa isku tehtiin. Iskun kohteeksi joutunut moskeija sijaitsee Bir al-Abedin kaupungissa Pohjois-Siinain pääkaupungin El-Arishin länsipuolella. Alueella toimii ISIS-ryhmittymä, joka käyttää itsestään nimeä Siinain provinssi. Järjestö haluaisi, että Siinai olisi islamistisen valtion provinssi. Alla olevalla videolla uutiskanava CNN:n Lähi-idän kirjeenvaihtaja kertoo, että isku täyttää terroristijärjestö ISISin iskujen tunnusmerkit. Keitä uhrit ovat, uhrien joukossa on siviilejä ja varusmiehiä, kertoo uutistoimisto AFP. Uutistoimiston saamien kuvien perusteella kuolleiden joukossa vaikuttaisi olevan myös lapsia. Kyseinen moskeija näyttää valikoituneen kohteeksi osittain siksi, että se on suufilaisten suosiossa. Moskeija on tunnettu suufilaisten kokoontumispaikkana, kertoi paikallinen heimojohtaja ja ISISiä vastaan taistelevan puolisotilaallisen beduiiniryhmän päällikkö AFPlle. Suufilaisuus on mystiikkaa korostava islamin uskon suuntaus, osa jihadistiryhmistä pitää suufilaisia harhaoppisina, näin ajattelevat esimerkiksi ISISin kannattajat. Egyptin ääri-islamistit ovat aiemmin vainonneet myös paikallisten heimojen jäseniä, joiden he epäilevät toimivan yhteistyössä armeijan tai poliisin kanssa jihadisteja vastaan. Iskijät räjäyttivät pommin ja ampuivat moskeijassa perjantairukouksen aikaan. Kuva debat summa press, kuinka yleisiä terrori-iskut ovat Egyptissä. ISIS on muutaman viime vuoden kuluessa surmannut Egyptissä satoja sotilaita ja poliiseja. Iskuja on tehty varsinkin Pohjois-Siinailla. Iskuja on kohdistunut lainvalvojien ja sotilaiden lisäksi myös siviileihin. Parin viime vuoden kuluessa on tehty monia tuhoisia iskuja. Jihadistit ovat pyrkineet laajentamaan hyökkäyksiään Pohjois-Siinailta muuallekin Egyptiin.
Esimerkiksi viime huhtikuussa Egyptissä julkistettiin 3 päivän hätätila, kun 2 koptilaiseen kirkkoon Tantassa ja Aleksandriassa oli isketty Jumalan palvelusten aikana tpsu.hs.fi.ulkomaa.20000051463144.html. Koptilaisuus on antiikin aikana syntynyt kristillinen kirkkokunta, joka toimii yhä Lähi-idässä. Kuinka poikkeuksellinen perjantain isku on? Isku on uhrimäärällä mitattuna Egyptin itsenäisyyden ajan tuhoisin. Egypti itsenäistyi Britanniasta vuonna 1922. Tähän asti sen historian toiseksi vakavin isku Egyptissä oli venäläisen matkustajalentokoneen pudottaminen Siinailla lokakuussa 2015. Kaikki lentokoneessa olleet 224 ihmistä kuolivat. Koneen putoamisen syyksi epäillään Siinain provinssin asettamaa pommia. Järjestö myös ilmoittautui iskun tekijäksi. Vuonna 2005 puolestaan kuoli noin 90 ihmistä pommi-iskujen sarjassa Sharm el-Sheikhissä, joka on lomakohteena tunnettu kaupunki Siinain eteläosassa. Iskun tekijäksi ilmoittautui islamistinen järjestö, joka väitti olevansa yhteydessä terroristiverkosto Al-Qaidaan. Myös Luxorin joukkomurha vuonna 1997 oli ilmeisesti ääri-islamistien tekemä. 6 aseistettua miestä surmasi ampumalla tunnetussa turistinähtävyydessä 62 ihmistä, joista 4 oli egyptiläisiä ja loput ulkomaalaisia turisteja. Iskun tarkoituksena oli ilmeisesti lamauttaa Egyptin taloutta, jossa turismilla on tärkeä rooli. Mitä iskusta seuraa? Egyptin presidentti Abdel Fattah al-Sisi tpsu.hs.fi haku haulla kueru Abdel Fattah al-Sisi on iskusta raivoissaan, hän uhosi vastaavansa iskuun brutaalilla voimalla. Armeija ja poliisi kostavat marttyyrimme sekä palauttavat turvallisuuden ja vakauden voimalla ja nopeasti, hän sanoi televisiopuheessa AFPn mukaan. Joitakin tunteja moskeijan jälkeen Egyptin asevoimat tekivät ilmaiskuja moskeijan lähistöllä sijaitsevassa Bir al-Abedissa, kertoivat silminnäkijät ja turvallisuuslähteet Reutersille. Egyptin hallitus julisti iskun takia 3 päivän suruajan, kertoi valtion televisio. Myös useiden muiden valtioiden johtajat ovat tuominneet hyökkäyksen. Yhdysvaltain presidentti Donald Trump tpsu.hs.fi haku haulla kueri Donald Trump kutsui iskua Twitter-tilillään kamalaksi ja pelkurimaiseksi terrori-iskuksi viattomia ja puolustuskyvyttömiä uskonnonharjoittajia kohtaan. Suomen ulkoministeri Timo Soini tpsu.hs.fi haku haulla kueri Timo Soinisin on välittänyt osanottonsa inhottavasta terrori-iskusta tuhoutuneita autoja moskeijan lähistöllä, kuva Mohamed Soliman Reuters. We'll be right back.